Jumalan armo ja rauhaa minunkin puolestani. Mä oon saanut nuhaa ja siksi ääni on vähän tämmönen tänään. Arvoisa seurakuntaväki, perhekunta, sukulaiset, ystävät ja tuttavat, kaikki läsnäolijat, luvassa on nyt yllätys. Helena, ole hyvä. Asiasta.
Luen jakeet 7 ja 13. Kaiken se peittää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo ja kaiken se kärsii. Ja niin pysyvät nyt usko, toivo, rakkaus, nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus. Turhaan ei ole 45-vuotis hääpäivää ja häävuotta laitettu kuvaamaan sellainen kivi kuin safiiri on. Timantin jälkeen safiiri käsittääkseni on toisiksi kovin jalokivi ja kestävin. Teidän avioliinossanne näissä vuosissa näkyy jotain sellaista kestävyyttä, jota on enää hyvin vaikea lähteä murentamaan. Usko on luja luottamus kohti sitä, mikä ei vielä näy. Se on toivo paremmasta tulevaisuudesta, mutta ilman rakkautta se ei onnistu. Sillä tärkein on rakkaus. Ilman rakkautta usko ja toivo menettävät merkityksensä. Tähän ajatukseen me toki yhdessä, jokainen seurakuntanakin voimme yhtyä. Yhdessä Jeesuksen kanssa te ja me kaikki olemme vahva köysi. Tästä eteenpäin on hyvä vetääkin yhtä köyttä saman suuntaan. Olkoon Jeesus siellä köyden päässä näyttämässä suunnan ja vetämässä sitä myös oikeaan suuntaan. Tahtomisesta vielä. Se on sitä, että kysytään itseltämme, tahdonko minä rakastaa kaikesta huolimatta. Tekin olette olleet siinä tilanteessa monta kertaa ja sanoneet kuitenkin, tahdon silloin siellä alttarilla, tahdon hyvinä ja huonoina päivinä. Ja näitä ilmeisesti tähän asti kaikkina niinä yli 16 000 päivänä olette sanattomastikin tahtoneet silloinkin, kun on ollut vaikea tahtoa. Ja kun te nyt siinä olette, niin oletan, että tahdon tänäänkin jatkaa tätä yhteistä matkaa. Teidän liitoistanne näkyy edelleen tänä päivänä onnellisuus ja rakkaus. Se onkin kuin mauste, joka vaan paranee kypsyessään. Ja lainatakseni vielä lopuksi viisaan saarnaajan ajatuksia sieltä luvusta 4, josta jo puhuinkin siitä vahvasta köydestä, niin kaksisäikeinen lankakin on kestävää, mutta kolmisäikeinen ei hevillä katkea. Yhdessä Jeesuksen kanssa matkamme on katkeamaton uskon matka yhdessä kohti ikuista parempaa tulevaisuutta. Tätä me nyt yhdessä vanhimmiston ja seurakunnan kanssa rukoilemme, erityisesti kiittäen Herraa näistä yhteisistä vuosista ja siunaten teidän avioliittoanne edelleenkin Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Vanhimmisto, olkaa hyvä, siunataan. Niin, että sinun rakkautesi yhä voimistuu ja voimistuu. Että he saavat sinun tuntemisessasi, Herra,
jatkaa yhteistä taivalta, niin pitkälle kuin sinä, Herra, matkaat taivalta heille annat. Kiitos Jeesus, että olet luvannut pitää heistä huolta. Amen. Herra, siunatkoon teitä ja valitkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armo. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolelle ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Amen. Palvelkaa toisianne ja Herraa iloiten.